suosikki, mutta sieltä Viko puuttuu ja Ruuskanen. Ja sitten Antti Ruuskanen kilpailua. Voidaan sanoa ylivoimaisesti johtava. Pialavetinen pistää ja pistää muuten Siinä on heitto! Antti Ruuskanen! Aivan mieletön heitto! Se on 88-metrinen. Anttihan täällä leipoo sellaista pullaa, että ei muuta kuin uuniin. Se on meinaa jättipaukku, 88-metrinen Antti Ruuskanen. Ja tällä otetaan jo. En tiedä onko se kulta, nimittäin Pitkämäen vastausta odotellaan. Se on jättiläinen tämä. 88.01. Ei tullut Pielaveden ennätystä, se on Laukkasella vielä parikymmentä senttiä pitemmällä, niin kuin Antti tuosta totesi, että kunnan ennätystä ei tule, mutta Euroopan mestaruus on kyllä nyt todella lähellä ja nyt oli nätti heitto. Siinä oli kaikki kohdallaan. Nyt se kerrankin lähti sillä lähtönopeuksilla, mitkä Antin kädestä tohon keihäseen tämähtää, niin se lähti sinne just siihen rakoon, kun se pitää lähteä. Ja oli mahtavaa, että se potentiaali Antilla realisoituu Euroopan mestaruuskisojen finaalissa. Aivan mieletöntä. Kylmät väreet 88.01. Oli kyllä hienoa nähdä se keihään lento tuosta yläkamerasta. Kyllä, aivan siinä oli mahtava. energiaa jonkun verran. Tässä on EM-pronssimies, tässä on jälleen arvokisamitalisti Tero Pitkämäki. Ja tässä on kultamies Antti Ruuskanen. Vielä tähyää sinne. Pannaanpa uudet metriluvut vielä rekordiin. Euroopan mestari on Antti Ruuskanen. Odottaa ilmeisesti samaa keihästä, jolla Tero äsken heitti. Ja vielä näkyy Antin silmistä, että latausta voisi olla tähän viimeiseen heittoon. Nyt on kulkenut kisa niin älyttömän hyvin, että Antti hakee vielä pitkää potkua tähän loppuun. Ja jos vielä parantaa, niin se on temppu. Ja kuvitelkaa, nämä on EM-kisojen viimeinen suoritus. Suomalaisen Euroopan mestari. Aivan mahtavaa. Ei ole nyt näissä kisoissa Ronssi Ruuskanen on Kulta Ruuskanen, Kulta Antti. No niin, siellä on jo. Ja Latikia on takana. Tästä lähtee EM-kisojen viimeinen heitto kultamieheltä. Matala kaari, voimaa takana jälleen, ei paranna. Mutta Euroopan mestari on täällä näin, kädet ylös. Näin mahtavasti Antti Ruuskaselle kultamitali Zürihin Letzigrundilla. Ja siinä onnittelut. Mahtavaa. Onnittelut myös Aki Parviaiselle, onnittelut Hannu Kankaalle, onnittelut Leo Pusalle, jotka ovat tämän keihäskolmikon valmennuksessa takana ja myös ennen kaikkea lajivalmentaja Kari Ihalaiselle, joka sitten näiden miesten perään katselee leireille ja monissa harjoituksissa. Tosiaan 40 vuotta sitten on viimeksi tullut Euroopan mestaruus Suomeen. Lajivalmentaja Kari Ihalainen, minkälainen hetki tämä on ja kuinka merkittävää tämä on? Totta kai se on erittäin merkittävää. Tätä on odotettu monta vuotta, mutta aina on jääty sinne hopealle tai pronssille, mutta on se hienoa, että Antti teki sen nyt. No mitä lajivalmentaja ajatteli, kun se huippuheitto tuli? Mä ajattelin, että onpa Antilan käsi kunnossa, kun pystyy noin riskoja vetämään. No kerro vähän siitä heitosta, että oliko siinä ihan kaikki nyt kohdallaan? No kyllä suurin piirtein sillä, että Antti saa keihään nousemaan, niin kuin normaalisti lähtee ihan suorasuuntauksella, mutta nyt se saa tuolla nostettua sen verran korkeuksia, että se lentää. Jossain kohtaa Suomella oli jopa kolmoisjohto. Osasitko sinä lajivalmentajana aavistaa sen? No kyllä mä semmoisia unelmia näin tuossa, mutta sehän se on ollut mielessä monta vuotta, mutta vuonna 32 on viimeksi tullut. No milläs tavalla keihäsmiehet aikovat tätä nyt juhlistaa, kun Lassi Etelätalokin on hienosti 4. No katsotaan tästä, kun nyt päästään lehdistössä pois ja sitten on haettava keihät, niin katsotaan illalla mitä tehdään. Niin siellähän oli se pieni detalji, että kaikki suomalaismiehet heittivät Lassin keihäällä. Aika onnekas keihäs. Joo, se on erittäin hyvä ja lentämään, kun kaikki sitä käyttivät. Kiitos paljon ja isot onnittelut. Kiitoksia. Siinä 3 suomalaista urhoa. Ruuskanen, Pitkämäki, Etelätalo. Ruuskanen, Euroopan mestari, Pitkämäki pronssia ja Lassi Etelätalo 4. Kun tätä tulosmonitorista katsoo, kun siellä 3 sinivalkoista lippua on 4 joukossa, niin kyllähän se koskettaa. Veseli hopealla. Loistava kolmikko meillä tässä. Tero Pitkämäelle jo 3. Euroopan mestaruuskisa mitali, 1 hopea, 2 pronssia.
maailman mestaruus tietenkin ja vielä olympiamitali siihen kaupan päälle. Ruuskasen mitalikokoelma täydentyy nyt olympiapronssin ohelle. Millä tavalla suomalaisittain huipentui tämä viimeinen kisapäivä Zürichissä? Tässä on hienoa. Tässä se on ja tätä kelpaa katsella. Tarabin ja Matas Etelätalon jälkeen täällä Jordan, Kranj, Hoffman, Nichiporuk, Bruns ja Röhler. Siinä he ovat. Euroopan mestari, pronssimies ja EM4. Otettiin sinne Veseli mukaan ilman muuta kanssa. Veseli siinä jauhaa Niin, energiapatukkaa. Otetaan sinne väliin ilman muuta. Siinä on Euroopan 4 parasta keihäsmiestä. Ja 3 Suomesta. Oho. Ja tosiaan tämä oli 5. Suomen EM-kulta keihään heitossa miesten keihäässä Matti Järvisellä. 2 kultaa, 34 ja 38, Toivo Hyytiäinen vuonna 50 ja Hannu Siitonen, niin kuin tuossa tuli todettua, tosiaan edellinen Euroopan mestari 40 vuoden takaa. Voi sanoa, että en ihan oikein itse muista sitä Rooman kisaa ainakaan kauhean elävästi. Olympia 3 on nyt Euroopan mestari. 2 kertaa on Antti sijoittunut MM-kisoissa 5. Ja nyt Euroopan mestaruus heti ensi yrittämällä. Ja ilman muuta kunniakierrokselle tässä lähtevät pojat. Ja katsotaan vielä, se on niin nannaa kyllä, aivan herkkua tämä 3. kierroksen heitto. Tässä se tulee. Pohjalla oli toi 86, 85. Tällä heitolla irtoaa Euroopan mestaruus. Oma ennätys oikeaan paikkaan. Ja samaan aikaan tuosta keihäsmiehet painelevat tässä kunniakierroksella selostamoiden ohi myös ja ovat hyvin iloisia ilman muuta. Antti Ruuskanen, leveä hymy kasvoillaan. Siinä Lassi Etelätalo ja Tero Pitkämäki mukana kunniakierroksella. Ottavat yleisön täällä. Ja toi oli hyvä heitto. Ei vieläkään Pielaveen ennätystä. Siinä Juha Laukkaselle terveiset. Se korpeaa vielä miestä. Ja täällä tosiaan tätä poikien juhlintaa. Tulkaa kaikki vaan, onneksi olkoon. Kaikki rivi. Onko se Tero jostain tulossa? Tänne tulee pikkuhiljaa koko kolmikko kasassa. Odotellaan vielä Tero Pitkämäkeä. Sieltä Tero myös. Onneksi olkoon Tero. Aloitetaan mestarismiehestä. Antti, siinä vaiheessa kun se 88-metrinen lähti kädestä, niin tiesitkö siinä vaiheessa, että mestaruus tulee tänään? No en minä siihen luottanut vielä, että sen verran kovia jätkiä oli viivalla. Mutta kyllä se mulle sattui aika hyvä heitto oikeaan kohtaan. Mistä tommonen heitto ja vire, koska ei pelkästään toi 88-metrinen, vaan koko sarja oli varmasti sun urasi paras. Mistä se löytyi? No kyllä se jo oikeastaan jo Kalevan kisoissa ja koko kesä on ollut aika hyvä vire päällä, mutta ei ole päässyt sitä parasta esittämään ja ajoitukset on pikkusen pielessä ollut, mutta tänä päivänä löytyi kaikki kohille ja karsinta antoi sen verran itseluottamusta, niin kyllä minä tiedän, että minimitulos on tuo 83-70, minkä karsinnassa heitin, niin se on minun minimitulos. Tänään vaan lähti kulkemaan ja on mukava seurata, kun muut keppimit niin hienosti heitti. Niin Lassi, kuinka paljon te juttelitte keskenänne tuossa kisan aikana? No kyllähän siinä jonkun verran tulee juteltua, mutta ei mitään sen kummempaa. Vähän muiden heittoja katseltiin ja omia analysoitiin. Arvostelitte muiden heittoja? No kyllä katsottiin vähän, kun mulla näytti luistavan tuki ainakin joissain heitossa. No joskus 4. sija voisi ehkä olla vähän katkerakin, mutta tällä kertaa kuinka hyvältä se tuntuu? No kyllähän se vähän katkeralla tavalla tuli, että olin kuitenkin 3. siinä ja Veseli heitti sitten kuitenkin ohi, että eikä 4. siellä mitään voita, niin vähän se on katkera, mutta kyllä se varmasti iloksi muuttuu sitten myöhemmin. Ja Terolle vähän sama kysymys. Arvokisamitaleita riittää, kuinka paljon tämä pronssi lämmittää mieltä? No kyllä mitali on aina mukava juttu, että
kultaan ei tänään kyllä ollut sama, että Antti oli ihan omalla tasollaan ja paukautti heti kisan alkuun kovat kaaret ja itse en ihan siihen tulokseen päässyt mitä havittelin, mutta ihan tämän päivän videeseen nähden sain ihan ok tuloksen kaivettua, että ei siinä mitään. Niin valmentajasi tuolta katsomosta arvioi vähän siihen suuntaan, että ne lähti vähän turhan paljon vasemmalle. Osaatko sanoa, mistä se johtuu? No, ja vähän väistin vasemmalle, että siinä vähän pientä tekniikkamurhetta, mutta eipä noita kisaheittoja ole takana hirveästi viime aikoina, niin kyllä se vähän näkyy tänään. Mutta onneksi sain siinä 3 OK heittoa, vaikka pieniä ongelmia olikin. Tero, kerro, kun sä teistä useimmiten oot juhlinut arvokisamitalia, että minkälaiset juhlat tänään pojille järjestät? Jaa, katsotaan nyt. Aamulla on aikaisin lähtö, ettei kovin pitkään sovi juhlia, mutta kai sitä jonkinmoista bilettä laitetaan pystyyn. Antilta täytyy vielä kysyä, että milloin menee sitten se pielaveden ennätys rikki? No, sehän se vähän kismitti tuossa kyllä, että ei mennyt pielaveden ennätys, mutta kyllä minä enemmän tämän mestaruuden otan kuin pielaveden ennätyksestä, niin nämä on aika harvinaista herkkua meikäläisille, että kyllä on hieno voitto. Kiitos oikein paljon koko kolmikolle ja onnea vielä. Kiitos. Ja sitten se asia vielä, mikä tässä on huomioitava, kun ajatellaan sitä, että näissäkin kisoissa täällä tuli muutamia todella pirteitä suorituksia sellaisilta urheilijoilta, joilta ei odotettu välttämättä ihan jatkoon pääsyä edes. Esimerkiksi Oskarin Mörön finaalipaikka, niin huomioitava se, että Suomi on Super Cupissa joukkueiden välisessä kilpailussa ensi kesänä. Ja siinä kun Ruuskasen heittoa vielä saadaan ihailla, niin pitkäaikaiselle Suomen joukkueen lääkärille Jussi Jouppialalle sinne Seinäjoen suuntaan terveisiä ja kiitoksia täsmennyksestä. 4 sentillähän se sitten kuitenkin livahti pieleen se pielaveden ennätys. Laukkasen tulos 8.822. Ja nyt suomalaisittain hieno hetki näissä Euroopan mestaruuskilpailussa. Keihäänheiton palkintojen jako on edessä. Ja Antti Pihlakoski jakaa palkinnot tänään. Pronssia, uran 6. arvokisamitali. Tero Pitkämäki, hopeaa 2006, pronssia 2010 Euroopan mestaruuskisoista ja nyt jälleen kaulaan arvokisamitali. Pronssia Tero heittää tänään 84-40. Silver medalist representing the Czech Republic. Hopeamitalimies Tšekin Veseli 84-79. Ja siinä vaiheessa tosiaan, kun tuo tuli 5. kierroksella, ennen sitä Suomella oli kolmoisjohto. Lopputuloksissa Lassi Etelätalo tosiaan sitten 4. Mutta näin löi Tšekki kiilaa sinne. Ja jälleen kerran arvokisamitali. Tällä kertaa hopeinen. Gold medalist of 2014 European champion ja Euroopan mestari Zürihin kisoissa 2014 Antti Ruuskanen. Olympiapronssimies on näin myös Euroopan paras. Ja tuo Ruuskasen sarja on tänään häkellyttävä. Kaikki heitot päälle 83 metriä, 2 päälle 86 ja se voittotulos tänään 88-01. 40 vuoden tauon jälkeen suomalainen nousee EM-kisoissa keihäänheitossa korkeammalle korokkeelle. Antti Ruuskanen, Euroopan mestari.
gentlemen, please acknowledge our European medalists in the men's javelin. Antti Ruuskanen antaa vielä todellakin pusun tuolle kultamitalille ja kyllä se hienosti kiiltää. Ja näiden kisojen päätöspäivänä siis Suomelle Antti Ruuskaselle keihäskulta ja Tero Pitkämäelle keihäässä pronssia Zürichin Euroopan mestaruuskilpailuiden suomalaissankari. Terveisiä kotiin. Kisastudio kuumana, kisastudio kuumana. No niin, terveisiä kotiin, kisastudio kuumana ja nyt todella niitä maukkaita mitalikahveja voidaan tässä alkaa nauttia vähitellen.